pelin huomenna, mitkä on ne isommat tavoitteet, mitä haluat matsissa nähdä? Joo, ensinnäkin täytyy sanoa, että tuossa tuli vähän loukkaantumishuolia. Ja katsotaan tämän päivän harjoituksen jälkeen sitten, että ketkä on loppupelissä pelikykyisiä. Odotukset on aina matsin lähettäessä suuret. Ja nyt huomioidaan tämä vastustajan taso, niin kyllä siinä otetaan meidän joukkueesta mittaa. Ja se on ihan selvää, että kun tässä ottelu, tiivis ottelu taas pelataan, niin tullaan näkemään tiettyjä muutoksia avauskokoonpanoon. Mutta tarkemmin sitten tiedetään se tämän päivän harjoitusten jälkeen, että mikä se lopullinen avauskokoonpano sitten tulee olemaan. Mutta kyllä itse ainakin, ja toivottavasti pelaajat on innoissaan, että jono päästä kohtaamaan tämän tason vastustajan. Niin kokeiluja tulee varmaan puoli ja toisen, mutta mihin sä noteeraat Sveitsin vastustajana? Onhan se. No etukäteen, jos katsotaan FIFA-rankingia, niin olisi näistä niin kolmesta tämän tapahtuman vastustajasta kovin. Et erittäin niin taitava, dynaaminen joukkue. Ja tulostuu puolestaan 2 peliä, 2 voittoa. Ja Nations League tasapelit Espanjaa, Saksaa vastaan. Et jos mennään vähän taaksepäin historiaan, niin tiedetään, että joukko on ollut arvoturunauksessa useammin ja eikä jäänyt pelkästään alkulohkoon sanottu menestystä. Että kyllä se niin toi taitava hyvä joukko, mutta mun mielestä hienoa, että saadaan kohta tämän tason joukkoa. Ajattelen niin tulevia EM-kisoja ja niitä vastuuta me siellä kohdataan. Jude, miten tärkeää tämä ottelu on, kun mietitään taistelua paikasta lopullisessa EM-kisajoukkuessa? No joo, no, tietenkin tosi tärkeää, että siinä varmaan moni pelaaja haluaa antaa näyttöä ja tämä on nyt periaatteessa viimeinen. Tämä on yksi viimeisimmistä peleistä ennen kisoja, niin totta kai niin kilpailu on kova ja kaikki haluaa antaa parat näytöt. Olet ollut pitkään mukana maajoukkuetasolla. Mitä ei sinulle henkilökohtaisesti merkitsisi, että pääsit pelaamaan ihan lopputurnauksessa? Se olisi semmoinen ihan unelma juttu, että siitä on unelmoinut, että päästään kisoihin ja nyt me ollaan saavutettu kisapaikka. Totta kai olisi niinku hienoa olla itsekin siellä ryhmässä mukana, että se olisi niinku upea juttu. Sveitsi tosiaan vastustajana. Olet pelannut Sveitsissä tietysti vähän aikaa sitten, mutta varmaan seurannut Sveitsin jalkapalloa senkin jälkeen, niin mihin sä noteeraat sen joukkueen vastustajana? Joo, olen seurannut, että Sveitsillä on tosi hyvä joukkue ja tosi hyviä yksilöitä myös. Moni heistä pelaa näissä Euroopan huippusarjoissa. Niin, no, kyllä mä noteraan sen tosi kovaksi korkealle, että vaikea verrata sitten muihin, että ehkä olisi FIFA-rankin 12 tällä hetkellä 16, niin varmaan aika niin kuin sinne. Saako sen realistinen, että sit, niin kuin tulee heti perässä sitten ja absoluuttisesti huippuvuoden jälkeen. Hyvä, kiitoksia.